Laura. Opiskelen kemian tekniikkaa Aalto-yliopistossa. Joo. No, how it took out this week in Villan Chapel at Suon? Mä tulin 2014 perheeni kanssa kiintiöpakolaisen Suomeen. Mä oon itse syntynyt Iranissa, mutta mun molemmat vanhemmat on kotoisin Afganistanista. Mun vanhemmat pakenivat Iraniin. Olikohan se 90-luvun loppupuolella. Ja pari vuotta sen jälkeen, kun ne pakeni Iraniin, niin mä synnyin. Joo. No siis mun varmaan selvin päätavoite oli opiskelu. Ihan siis ekasta päivästä sanoisin. Ja myös ennen Suomeen tultua, niin opiskelu on ollut siis mulle tosi tärkeä. Ja sitten siitä asti, kun mä astuin Suomeen, niin se opiskelu on ollut takapäässä. Ja sitten mä odotin siis niin innoissani, että milloin mä aloitan mun suomen kielen kurssia ja sitten siitä eteenpäin opiskelu ja kaikkea sellaista, että joo, se oli siis varmaan selvin tavoitte mun päässä, kun mä tulin Suomeen, että se opiskelu on mulle tärkein. Se koko kirja oli se koealue. Ja mä en ymmärtänyt sitä. Mä en ymmärtänyt, kun mä luin sitä kirjaa vaikka 10 kertaa. Ja sitten mä käytin kääntäjää. Mä käänsin sitä kirjaa suomesta englanniksi ja vielä englannista persiaksi. Että mä ymmärtäisin, mitä tää sanoo. Ja sitten huomasin, että okei, nyt mä ymmärrän. No mitäs se koe? Mun pitää kirjoittaa. Ja sitten siinä ei ollut muut vaihtoehtoa kuin päntätä se koko kirja. Mä muistan. Silloin mä käytin sitten kahvia öisin, että pystyisin pysyä herein. Niin sitten mä join kahvia ja olisin, no niin, päntätän tää koko kirja päähän. Koetilanteessa katon sitä koet, en ymmärrä kysymyksiä. Ja no sitten ope päätti tehdä tällaisen suullisen kokeen. Sitten mä vähän mietin ja sitten mun päässä pyöri, että mä en ymmärrä tätä kysymystä, mutta silti mä haluan yrittää. Ja sitten mä vaan vastaan open kysymykseen, mitä mä muistan. Että mitä mä oon siis päntänyt mun päähän. Ja sitten se ope katsoo mua suoraan silmiin, että varmaan silleen, että oot tosissas. Että ei oo vastaus. Mutta se meni näin ja no mä sain siitä 4. Mä sain siitä 4, mutta en ollut siitä yhtään upset. How do you say upset? Mun opinnot peruskoulussa yläasteella meni tosi hyvin. Mä pärjäsin hyvin, niin kyllä mä menin sillä ajatuksella, että kyllä siis pitää tehdä kovaa työtä ja kaikkea sellaista, mut joo. Mä en ollut silloin kuullut kauheasti, että lukio on siis tosi haastava ja kaikkea sellaista. Ja sitten kun pääsin lukioon, niin tosi innoissani olin, jännittynyt. Ja sitten pikkuhiljaa mä muistan, että oli se varmaan ekan vuoden eka jakso. Pikkuhiljaa rupesin tuntemaan ahdistusta, stressiä ja paineita. Silloin ahdistus oli niin mulle tuntematon
tuntematon käsite ja se oli siis mulle tosi tuntematonta. Mä voisin sanoa, että ennen sitä olin varmaan aika harvoin sitä kokenut. Ja se oli tosi vaikea käsitellä sitä. Mä aloitin avarti lukion abivuonna, syksyllä abivuosi. Mä olin silloin vasta muuttanut mun omaan asuntoon. Olin saanut rasitusvamman ja oli siis mulla tosi yksinäistä oloa. Ja sitten mä tutustuin Zahran, joka tekee myös aborttia ja on tässä projektissa mukaan, niin mä tutustuin häneen ja sitten hän kertoi mulle retkestä, että mennään metsään, ollaan yöt siellä ja kaikkea sellaista, niin mä olin, että mä kyllä ehdottomasti tuun ja sitten siitä eteenpäin, niin abortti on ollut osa mun elämää ja on tosi kiitollinen, että siis mä sanoin silloin, että tulen. Ja siis mä oon saanut abortista tosi paljon kavereita. Joo, se on ollut paras ja oon oppinut olemaan luonnossa ja siis oon päässyt kehittämään mun taitoja ja tietoja. Ja jos ei olisi ollut aborttia, niin mä en olisi istunut täällä puhumassa mun opiskeluurasta polusta. Ja. Siis, miten se... Weißt du, ja man sagt, dass der Musik das selten daran Tervetuloa tänne Kelkutteen Savotta-kämpälle ja teidän kultaseikkailulle. Tosi hienoa, että olette päässeet tosi pitkälle teidän avarttiohjelmassa. اسکیلای گزارش کردیم خراب شده چون یخ زدم خودی 4-5 که چوب گذاشتیم بعد الان میام این کوی و پالا اینا میکنیم بعد آتیش میزنیم بعد بوف گرم میشه اینجا that's it مرسی بوف گرم شو همین دیگه الان من یه چند دقیقه وایسیم من هر چی احساس میکنیم اینا رو با دقت میکنیم دونه به از دونه دستتون فقط میگم. خب صدا هم مهمه دوربینه باشه. میکروفون سلام Huomenna vähän kevyempi päivä, mutta lauantai, sunnuntai tulee olemaan raskas päivä, pitkä päivä. Ja nyt kannattaa vähän kanssa valmistautua siihen. Huomenna ei ole niin pitkä kävely, sitten lauantaina on pitkä kävely. چون کافی نیستش چیه؟ تو خیلی ساده میرسی بعد تو چی کار میکنی؟ درس میخوان درس. درس؟ رقیه خلاص نشد Oh my god. 2 سال پیش تمام شد رفت. آره. در دانشگاه درس بخونه دختر. دوباره رفتی پرسکول پرسکول رفتی بابا در دست دم. یعنی چی میشی؟ الان اولیوپیستو هستی یا کسی؟ آره اویکستی. خوبه خوبه این بحث چیزا پیش اومد. چی؟ البته از لیلی پرسیدم لیلی جواب داد بهم دیگه ولش کن پس. چرا؟ هم که اویته شاکور انجام دادم برای آلتا هم گذاشتم کیمیا رو خب کیمیان تکنیک. کیمیان تکنیک گذاشتم کیمیا دقیقاً همین آخر ولی من الان اویته شاکوم همش کیمیاه تا اونجا که یاد میبینم الان هر کی میخواد تست بود. چه ساله اومدی سندن؟ این سال 2000
حسن 2015 2014 اوكي اسكالا اسكالا خیلی قدیمی هستی من جدید آره ما فهم اسكالا اسكالا میشه یعنی حدودا 6 سال میشه مثلا میشه 6 ساله 6 سال چند ماهی؟ چند ماهی؟ ای اکتبر اکتبر فکری مای 8 میشه اوکی نه ده اکتبر میشه ماهی 10 اوکی خیلی سخت میشه نه چون ما 5 ماه یعنی فرمو شده چرا؟ فقط کتان از این میکن مانی عادت تمام سریعتر کورس joo. Se ei ollut mitään, siis silloin kun oli lunta tuolla silloin Joo, ja sä olit vasta tullut Joo, Suomeen. Lääkärannassa. Sä vielä tuolla pohjoissa. Joo. Joulukuussa mä pääsin niin aikuisten peruskoulussa ja opiskelin siellä vielä enemmän niin kieli mun mielestäni. Ja siellä oli niin erilaisia niin kanssa ja siellä ja niin pakko silloin niin puhua niin suomen kielellä. Niin. Se vaikutti aika paljon mun mielestäni. Mutta uskon, että on ollut välivuosi, niin mä en ole päässyt taas puhumaan niin paljon. Tää on just Tai niin käyttämään suomen kieltä, niin ehkä silti on ollut jonkin verran vaikutusta mun mielestä mun suomen kielen taitaan. Niin sen takia mä toivon, että mä saisin opiskelupaikkaa, niin sit sen kautta saa myös uusia kavereita ja elämä vähän niin kuin muotoisi. Mut se oli niin läppää. Siis me oltiin vaan yksi yö metsässä ja sitten kun me oltiin siis nukkumassa, niin siis mä kyllä nukuin ihan hyvin ja sitten aamulla kun herättiin, nämä kaksi sanoi, että musta tuntui, että joku sille eläin käveli. Joo, joku, niin. Ne sanoi, että joku karhu musta tuntui, että kävelisi siis siellä meidän teltan ympärillä. Se on aina ollut niin kuin metsässä, että siellä on niin paljon ihmisiä vielä niin myöhään illalla, tiedätkö, niin kävelyllä. Niin se on vähän sitä issue. Joo, siis se on, joo. Ehkä te ette saaneet nukkua. Niin mä saan oikein. Joo, tää oli mun hauska. Mä en saanut. Mutta mä oon uuden nukkua. Joo. Onko se sellainen munkkipusta tai mitä sitä kutsutaan? Joo, makupussi. Niin, mä en teki niinku nutta siellä, että teetkö sellainen. Se oli jotenkin tosi harvalla, mutta joo, se oli aika hauskaa. Niin. Mun mielestä se oli hauskaa ja hyvä kokemus mun mielestä. Niin, joo. Sitten tää viikkokerta, kun päästiin myös Poikien kanssa. Mun tasan. Sekin oli Joo. paljon parempi. Niin, se taivas oli mun mielestä. Se oli lähin juttu, mitä ehkä mä kokeillut viimeistä. Se oli niin, mun mielestä tää meidän viimeinen retki oli siis... ei tuu se sana mun mieleen. Unforgettable. Muistu ensi tiedä. Unohtu tuonta. Ei, se voi olla unohtamaton. Unohtumaton. Se voi olla. Yes. Finnish language. No suomen kieli ei ole mitenkään helppo kieli. Ei oo, oikeesti. Taivutus on. Mun mielestä se sanan taivutustakin sitä vaitiin. Joo. Niin. Muuten kaikissa kielessä on jotain haasteita, mutta tää Joo, se paljon hankala. يعني بعد الاشتباه ساعات دعوازنا بعد enjoy بابا سلیمان حسن نقشی ما تو نعمدانش خیلی کرده به به زور قشنگه نه قرار خیلی باید کنم همه رو کشید تو خودش با آخر سب چه قاشق گنده خوشخود نه اینا با قاشق که نمیشه
Koska mä oon kennokisti tee. بعدين کاسار چیز کن رضا درازه. بده بغلی. زمین بذاریم حسن خواب بده بغلی. چیکار کردی؟ دیوانه ای چیکار میکنی؟ اون الان میدونی چیکار میشه؟ اون الان در میگیره چیکار کردی؟ من نکردم خودش بوده همونجوری کار نه برو کم کن سلام علیکم. تیپی سپورت هم زد آقای من. تیپی سپورت هم زده. Maahanmuutto se tarkoitus ainakin minulle se yksinäisyys, eli sä joudut se omasta maasta se lähteä pois ihan yksinäisyys, eli ihan yksin. Ja se ihan toisessa maassa se pitäisi se asua ihan yksin, ainakin mä itsekin olen asunut se pitkään se, eli yli 6 vuotta ihan yksin. Vieläkään mä asun se yksin Suomessa. Samaa mieltä. Jokaisella voi olla erilaista, mutta minulle oikeasti on todella haastavaa ja vaikea matkustaa sinne. Eli ne ruokat, ne kävelyt, ne kaikki oli vaikea, paitsi ne kielikin. Mä en yhtään puhu mitään, esimerkiksi englannin kieli vieläkään. Mä ei ole oikeasti niin tykkää sitä. Mutta siis enemmän kieli on todella vaikea nuorille. Kun sä et pysty se kysyä se mihin sä oot menossa ja jos sä tarvit jotain apua. Avaratiko on auttanut se meille sitten ja sä ainakin saanut se uusia kavereita ja sitten jo vähän haasteita jo on tehty jotain tehtävää. No just näin, avaratiko on auttanut niin paljon aiheja. Ja mä olen odottanut sitä osallistujan mikä Suomen kurssi ja mikä on vapaaehtoinen työ, koska teillä oli jotain tehtäviä, että pitäisi niinku jutella suomen kielellä. Mutta mulla on vielä heikko suomen kieli. Odotan niinku kun mä olen työssä paikalla, että puhutaan enemmän suomen kielellä. Mutta kuitenkin suomen kieli oikeasti on todella vaikea, vaikka me yritin opiskella hyvin, mutta se on vaikea kieli. Vieläkin me yritetään. Ihmiset menee opiskelemaan lukio tai ammattikoulua tai siis mitä korkeakoulua tai yliopistoa sitä vaan. Opiskeli jotain ammattia, kun he tykkäävät mennä töihin. Esimerkiksi mä opiskelen sähköalaa, mutta mulle on todella vaikea löytää omaa alasta töitä. Vaikka rakennusala, ravintola-ala, näistä sivuusala, näin on helpompi, mutta oma ala on todella vaikea. Jokaisella työpaikalla, kun mä lähetän työhakemus, mä sain viesti, eli valitettavasti ei pääse, miksi sulla ei ole riittävästi kokemus. Jos ne firmat ei ole tarjoa meille, mistä me sain työkokemusta. Se on oikeasti mulle aina iso kysymys mun päässä, kun mä opiskelen 3 vuotta ammattikoulua alla, mutta kuitenkin mä kävin työharjoittelua myös, jos ne työfirmat ei ole tarjoa meille työtä, sit kokemus ei, mistä kokemus saada? Joo, no mä itse muutin perheen kanssa Suomeen, että eihän se ollut sama kuin mitä Esma on kokenut, että perhe on ollut tukena ja sisarukset on ollut aina vieressä, että on ollut sitten se mahdollisuus valittaa niille tai sitten pitää hauskoja aikoja niiden kanssa. Ja muuten ei oikeasti ei ole tullut ikävää, kun perhe on ollut vaan mun kanssa. Ja sitten tärkein tavoite on ollut vaan se opiskelu mulle. Ja se, että mä oon saanut opiskella ihan rauhassa Suomessa, niin ei ollut mulle syyt olla ikävää mihinkään. Niin, joo.
Niin just kun siitä sä näet mullekin oli se välillä, siis mä olen niin semmonen kiireinen aikataulu ei halus pari vuotta, kun ei tullut mitään mieleen siitä. Itse asiassa ei ollut aika siitä, vaan siitä tulla ikäväksi tai miettiä siitä. Pitäisi vaan oppia kieltä, käy kouluun, niitä kaikki oli ihan uutta. Sun pitäisi oppia siitä ja kun ihan alussa me oltiin, vaikka ekan vuoden jälkeen me oltiin samassa koulussa kuin mitä normaali suomalaiset on siellä. Eli sun pitäisi tehdä niin paljon töitä, että pitäisi olla samanvertainen kuin ne mitä muut tekee. Ja se vaatii aika paljon niitä tekemistä. Eikä muussa ei ollut aika siitä miettiä, tuleeko mulle ikävä vai ei. Mutta kyllä välillä, kun niitä perhe on niin tärkeää. Itse tyyppi kokee ihmisarvojen loukauksia, epätasa-arvoa, syrjintää. Totta kai tietysti ne ei halua jäädä siihen maahan. Ja tässä vaiheessa voi siltä kysyä se tyyppi, joka on pettynyt, siltä kysyä, aiotko jäädä siihen maahan, missä olet kokenut nämä asiat. Eli suoraan sanottuna, missä mulla on semmoinen olo, että tämä on minun kotimaa ja tämä on minun koti. Ja sitten haluat jäädä ja yrität tehdä kaikkia ja parhaasi. Tällä hetkellä mitä unelmia on joitakin tavoitteita. Niin, mutta ei mitään tunnu, mutta ei ihan tehdä sitä työtä, mistä nauttisin. Ja elää ihan onnellisen perheen kanssa. Omat tavoitteet elämässä ja se, että miettii asioita järkevällä tavalla, että no pystyykö me vaikuttaa tähän asiaan jollain tavalla. Ja jos vastaus on ei, niin sitten jatkaa vaan eteenpäin, ettei anna niiden vaikuttaa omaa hyvinvointiin ja arkeen. Joo, kun mulla olisi vaikka, jos mä mietin itse, että mulla oli 5 vuotta sitten, mitä mun ajattelu tai mitä mä halusin silloin tehdä. Nyt se on kokonaan vaihtunut. Eli niitä en mä ikään, siis vaan joskus mä mietin, että mitä mä halusin 5 vuotta sitten. Se on muuttunut kokonaan. Sitten en mä tiennyt, jos mä mietin hakea, mitä mä haluan 5 vuoden päästä. Sitten kun ihmiset koko ajan muuttuvat, sitten mekin ollaan siitä. Kun tämä maailmantilanne on niin vaihteleva ja vähän jutut on surkeita. Sekin on tuonut aivan epävarmuutta, mitä tapahtuu sitten 5 vuoden kuluttua. Tää todella vaikea sanoa, mutta yritetään pysyä positiivisen. Joo. Mieli ylhäällä. Joo. Alamäki ylemmäki itse korkealle tasolle. Tosiaan, kun täällä on mahdollisuus tehdä sen, mitä haluaa ja on niin paljon tilaisuutta ja mulle on annettu tämä mahdollisuus päätä ja tehdä, mihin mä kykenen ja pystyn. Se antaa mulle motivaatio, että ei ole niinku raja. Sä voit tehdä kun haluat ja pystyt. Se antaa motivaatio. Hei! ما نگاه هم موتیویشنی گذاشته زیادتر یک کیلومترتون با ماشین بوده؟ اصلا خود جای گذاشته. سلام علیکم. علیکم. به کجا می روید؟ خانه عمم. از کجا آمده اید؟ یا خدا. چطور بود؟ نبود. گذشت نگذشت؟ آره خیلی گذشت. خب
بعد اینا رو سر زور میگید خوش گذشت یا نه؟ انقدر هم سریع گذشت نفهمید چطوری گذشت. به سادگی به سختی. شما چه گفتنی دارید؟ هیچ گفتنی ندارم. حال درد میکنه. صحبتاشو انجام داد. حسنی ماشاءالله چقدر وسایل داری. کامera به سر زده. کامera و دوربین یکیه دیگه. نه کامera داداش دوربینه. با خدا. با خدا؟ علی چه جالب شده. مثلا ایران که بودیم هر کسی از همسایه‌ها می‌دیدیم بار دستشه گفتیم بیا کمک کنم. خب مثلا خاله جان بیا کمک کنه. بعد اینجا آمدیم بعد دیدم دو تا مسن بنده خدا سنشان بالاه بارم زیاد داشتن. بعد ما سوار چرخ بودم رفتم و گفتم اینا پیر بودن بیا اینا رو کمک کنم. رفتم جاشان گفتم کمک نمیخوای؟ پس اینجا نگاه کرد فکر من دوستم گفتم ببخشید میرم خداحافظ. بعدو دیگه بیش که نه گفتم کمک میخوای یا نه. نه باز فخر بچه‌ان میدم پس اینا که پس کمکشان کنه یا از جایت بلنشی میگه خودت پیری. یعنی در اوستان باشه. آره در میترو اینا یکم ذره مثلا عجیب غریب البته. واسه اتفاق نمیدونم حالا چون شاید ما توی اون روستا زندگی می‌کردیم در کم کمک می‌کردیم خوشحال نمی‌شدن. دقیقاً. تازه بهمون یه پولی هم میدادن. یه بار من اینجا بهم پول دادن ولی خب خواستم قبول نکنم ولی خب بگیر. تعارف نکردی؟ 2 یورویی هم بود. نه شد بیرش بگم نه. جای چی بود؟ جای کاسا. 50 یورویی. نه اون موقع 2 یورو. اون موقع 2 یورو بود. 6 سال قبل 2 یورو خیلی. 2 تا انرژی می‌خریدیم باش. آمدم اینجا بسیارش گفتم بیا بزنم داخل پلاستیک عجلم داشت من خود کمک کردم بعد یک کلیک وجی ازش اینجا گفتم این چیه بگی دست درد نکنه البته دست درد نکنه نگو ولی من فهمیدم بس بخیره پنجاه با دست درد نکنه مثلا یک 20 سنت 30 سنت اضافه مونه و گوش مال خود فکر نمونه گفتم به کاسه برده بده فراد اولین جمله که گرفتم حوش کن تو تو از یک هفته اول هر کی ببینیم حوش کن تو باز ما توی کم بودیم خانمی که اینجا بر ما چیز میکرد کار میکرد همیشه چیز میومد بعد به قول افغانی صدایش هم که شقی بود بعد همیشه میگفتن نانیل یعنی کل بچه ها تا 4 ماه اول همش بودن نانیل همه یعنی هم دیگر میگه سلام هم نمیدادن بودن نانیل خوشت نمیدن نانیل سریع چی کفادا 4 ماه اول هم شیلی بود نونی نمیکنم فهم که اینجا در سر زبان فنلاندیه اون دقیقا کل خاتمه کلمه وی آنی اگه دوتا یاد داشته باشی نیست زبان فنلاندی یاد داشته هر جایی میتونه نونی هم بگی نانی تاتا آره مثلا اگه فروشنده گفت کیتوس تو این نونی کجایی ولی میرم این نونی رو گفتی اصلا خبر نکرد چیزایی میاد بزنی اوه چرا مرسی بچه ها بریم بابا جونه